Flow Modules sisätehdas. Sisätyöt virtaamaan. Perinteisesti asuinkerrostalon sisävaihe vie 15–20 viikkoa, josta kussakin asunnossa työskennellään vain noin 15% ajasta. Sisätehtaassa samat asunnot valmistuvat 3 kertaa nopeammin, eli 2–4 viikossa, ja vieläpä hallitummin ja paremmalla laadulla. Miten se on mahdollista? Sisätehdaskonsepti yhdistää yhden sopimuksen taakse tahtituotannon menetelmät, teknologian ja työntekijät. Jokainen tekijä on koulutettu oman tahtinsa töihin ja tiimi työskentelee tahtiaikataulussa tuntityönä, ei urakoina. Työt suunnitellaan ennakkoon käyttäen valmiita työjonoja perinteistä paljon tarkemmalla tasolla. Työnjohto käyttää valmiita menetelmiä, mallipohjaa ja teknologiaa. Työnjohdossa korostuu kokonaisoptimointi, aito tilannekuva ja jatkuva parantaminen. Uudet työnjohtajat valmennamme hankkeen aikana. Konseptissa sertifioidaan sekä työnjohdon että työntekijöiden osaaminen. Sisävaiheen työt tehdään hankkeesta riippuen yleensä 4 tai 2 tunnin tahdeissa, etuputsista viimeistelyyn. Työntekijät ovat samalla työmaalla täysipäiväisesti läpi koko sisävaiheen ja työnjohto on jatkuvasti läsnä holvilla. Sisätyöt ja logistiikka on erotettu toisistaan, asentajat keskittyvät vain asentamiseen. Materiaalien hankinta tehdään keskitetysti ilman välikäsiä. Sisätyöt katselmoidaan myös tilaajan ja valvojien kanssa jo sisävaiheen alkuvaiheessa. Tahtijunan edettyä riittävästi sisätehtaasta luovutetaan valmis asunto joka tahdin päätteeksi, eli usein 2 asuntoa joka päivä. Sisävaiheesta teollista rakentamista. Tutustu osoitteessa flowmodules.com.